Ala elää nyt, näin sanotaan, kirjan kannessa, ja kirja julkaistiin tänään tiistaina Varkaudessa, tekijänä Janne Immonen. Tuossa jo aikapäiviä sitten ihmettelin tuolla kadulla, kun ajoi auto, ja siinä ovessa oli, että rock your day. Eli mikä tämä oikein on? Eli mistä siinä oikein oli kysymys? No se oikeastaan rock your day on semmoinen minun kehittämä elämän filosofia. Ja siinä on aika paljon perustuu tähän kirjaankin se, että miten elää elämäänsä semmoisella hyvällä energialla ja että tavoittelee niitä asioita, mitä elämässä haluaa ja oikeasti ajaa niitä menestystä ja omia tavoitteitaan kohti. Ja aikanaanhan mä olin ensimmäistä kirjaa kirjoittamassa, niin sain semmoisen inspiraation, että nyt mä kirjoitan kirjan. Ja silloin kysyi, että mikä on kirjan nimi, ja silloin jostakin tuli minun päähän, että Rock Your Day, ja mä kirjoitin sen äkkiä ylös. Ja alun perin mä ajattelin, että se Rock Your Day on vain kirjan nimi, mutta aika äkkiä mä sitten rupesin huomaamaan, että se on jotain paljon suurempaa kuin pelkkä yksi kirja, että siitä rupesi tulemaan tämmönen vähän niin kuin elämän filosofia, mitä haluan sitten muillekin jakaa ja mitä muutkin voi seurata. Onko kirjoittaminen sinulla yleensä kulkenut mukana aiemmin? Ootko harrastanut sitä? En ole oikeastaan, että tietenkin ala-asteella tuli tehtyä niitä kouluharjoituksia, mutta entisaikaan siinä oli jonkunlainen blokki. Blokki oli vähän semmoinen, missä töissä oli ja muuta, että eihän kukaan lue kirjoja tai varsinkin kirjoittele kirjoja, että eihän se ole kenenkään hommaa tehdä semmoista, mutta sitten pikkuhiljaa, kun rupesin niinku itse heräilemään, rupesin lukemaan kirjoja ja rupesin huomaamaan hetkinen, että mun elämä muuttuu näin paljon. Mä pystyn omaa painoa nostamaan ihan miten haluan, oma energiataso nousee, niin silloin mä hokasin, että ei vitsi, että miten väärässä mä oonkaan joskus ollut. Ja siitä se niinku pikkuhiljaa lähti kytemään ja rupesin miettimään, että olisi kyllä hienoa tehdä omaa kirjaa, ja sitten yksi kaunis päivä vaan ajattelin, okei, mä teen sen. Ei ollut niin kuin silloin vielä yhtään hajua, että miten se kirja tehdään, mutta siinähän se matkan varrella sitten niin kuin selvisi ja saatiin kirja valmiiksi. Ja tässä se nyt on sitten, ja tässä tiedotustilaisuudessa kerrot, että tämä nojaa hyvin pitkälti sinun omaan kokemuksen, ja tämä kirjan kirjoittamisprosessi on sinulle ollut tämmöinen opettavainen ja hyödyllinen kokemus. Joo, se on ollut kyllä niin kuin tosi opettavainen kokemus, että tätä kirjaa kun rupesin niin kuin tekemään ja miettimään, että mitä mä kirjoitan tähän kirjaan, niin oikeasti niitä asioita tuntui, että niitä on näin paljon, että melkein tuli sieltä omasta päästä kaikki ulos, ja siinä joutui oikeasti ruveta niin kuin pähkäilemään sitten oikeasti, että mikä on tärkeää, ja sitä joutui supistamaan ja miettimään, että mitkä on niitä tärkeitä asioita. Ja se niin kuin helpotti sitä itseänikin, koska sitten huomasi, että ehkä mä voin tämän jättää omasta elämästäkin pois. Ja sitten sain myös tehtyä tämmöisen oman elämän ohjekirjan ja sain niin kuin omaa päätä niin kuin rauhoitettua tämän kirjoittamisprosessin myötä. Että sitä niin kuin suosittelen kyllä ehdottomasti kaikille, että se oli pelkästään se oli sen kirjan kirjoittamisen päärti, että sai työstettyä omaa itsensä siihen. Niin, sanoitkin tässä infossa, että tämä kirjan tekeminen teki hyvää omalle päälle. Joo, ehdottomasti, että se kyllä rauhoitti itseensä tosi paljon ja vei semmoista ylimääräistä hälinää sieltä pois, koska ei tarvinnut enää miettiä, että minä teen tuota asiaa, vaan supisti sen ja nyt tehdään nämä asiat. Kerroit, että kirja on jaettu 4 osaan, eli pääpiirteet, että minkälaisia osioita ne ovat. Joo, eli alussahan mä vähän kerron tätä omaa tarinaa, miten mä oon muuttunut, mitä oon tehnyt tässä. Ja sen jälkeen mä näen syvällisesti vähän niin kuin mindsettiin, että miten mieli toimii omiin standardeihin. Sen jälkeen hypätään niin kuin tähän tavoitteisiin, mitä halutaan elämältä, visioihin, miten ne saavutetaan, mitä pitää jättää pois. Ja sen jälkeen taas mennään näihin rituaaleihin ja rutiineihin. Eli mitenkä muutat oikeasti sen päämäärät. Täällä on työkaluja ja sitten on tosissaan tehnyt tänne niin kuin aamurutiinit, päivärutiinit ja iltarutiinit. Että koko ajan ollaan vähän niin kuin siinä, pyritään näiden rutiineen avulla olemaan niin kuin tässä hetkessä sitten enemmän. Tässä just avautui minulle aamurutiini.
aukeama tässä kirjassa, kun sanoit tuon sanan. Ja minusta tässä infossa kerrotkin, että aamulla meidän jokaisen pitäisi niinku muistaa se asia, että mistä minä voin olla kiitollinen. Joo, ehdottomasti. Ja monta kertaa ihmiset niinku miettii vaikka, että ei ole olemassa mitään, mistä on kiitollinen. Ja sehän on monta kertaa semmoinen aika suuri harha, koska kun oikeasti ruvetaan miettimään ja ruvetaan katsomaan ympärille, niin sitähän rupeaa löytymään ihan tosi paljon asioita, mitkä asiat on hyvin ja mistä voidaan olla kiitollisia. Monta kertaa voi olla, että niistä asioita pidetään niin kuin itsestäänselvyytenä, mutta sen jälkeen kun niistä ruvetaan olemaan kiitollisia, niin se kyllä rupeaa se oma fiilis ja oma energiakin muuttumaan sen myötä. Niin, elämä on valintoja ja varmaan on oikein, että löytäisimme ne asiat, joihin elämässä keskitymme. Joo, se on niinku erittäin tärkeää, että sehän kanssa lähtee, miten mä näen, että se vähän niinku lähtee tuosta kiitollisuudesta. Eli ensiksi ollaan kiitollisia, sitä meillä on, ja sen jälkeen taas voidaan ruveta miettimään tai toisaalta inspiraatio voi antaa sitten niitä ideoita, että mihinkä haluaa keskittyä, mitä haluaa tehdä elämällä. Ja sitten kun ollaan myös niistä taas entistä enemmän kiitollisia, niin sitten niitä asioita alkaa oikeasti tulemaan omaa elämään. Sieltä lähti vähän karkuun, mutta ei se mitään. No, tuuli vähän puhaltaa, mutta aurinko paistaa ja tää on aurinkoinen tapahtuma tosiaan täällä Varkaudessa. Ja mulla jää jotenkin mieleen tämmönen sana kuin visio, josta on iät ajat puhuttu varmaan sä visioista kerrot ja näkemyksistä tuossa kirjassasi. Tuli vaan mieleen se, että joku savolaismies sanoi, että se on herrojen huave. Mutta mitä se visio sinun mielestä oikein on? No sehän oikeastaan on vähän sitä, että näkee vähän niin kuin tätä hetkeä pitemmälle, uskaltaa miettiä sitä, mitä oikeasti elämältä haluaa, mitä haluaa saavuttaa. Ja sen jälkeen, kun sulla on se visio, sen ei tarvi olla vielä ihan täydellinen, niin sä voit ruveta työskentelemään sen eteen ja sä voit ruveta menemään sinne sun vision kautta unelmien suuntaan. Ja visiot on oikeasti, ne on ihan kaikille olemassa. Että se voi olla jollekin, voi olla uusi työpaikka, uusi koulutus, voi olla uusi yritys. Niitä on niin paljon erilaisia asioita, mistä ihmiset voi haaveilla kautta visioida. Ja sitä kun rupeaa järjestämään sitä visioa ja laittamaan sitä kasaa, niin sen jälkeen ne on niin kuin mahdollista saavuttaa. Sinä, Janne Immonen, olet Condo Group Oyn toimitusjohtaja. Taisit tuossa infossa mainita myös tämmöisenkin asian kuin työssä menestymisen avain. Varmaan tässä just olet kertonut sitä, mutta haluatko vielä sitä tiivistää, että mitenkä pärjäämme nykyisessä maailmassa ja työssä, kenellä töitä on? Joo, kyllähän sen mä uskon, tuo on tosi hyvä kysymys, niin sehän on semmoista jatkuvaa oppimista. Että kuka työssäkään, jos jää vaan paikalleen ja ajattelee, että nyt on saatu työpaikka, tässä oli minun opiskelut. Se ei niin kuin minun näkemyksen mukaan pitkälle niin kuin pötki. Että jos haluaa töissä menestyä, niin se on joka päivä sitä kirjojen lukua, videokurssien, seminaarien, muiden luennoille osallistumista. Että koko ajan saadaan niin kuin uutta tietoa, koko ajan saadaan kehitettyä niitä asioita, miten voi tehdä sitä omaa työtä paremmin ja ottaa vähän niin kuin ohjat siitä, ettei aina vaan oota, että joku kertoo mitä pitää tehdä, että rupeaa vähän oma-aloitteiseksi ja menemään eteenpäin ja joka päivä opiskelee, niin silloin kyllä pääsee pitkälle. Ja mä uskon ainakin, että kuka oikeasti haluaa töitä ja kuka on valmis tekemään töitä myös omalla ajalla niin kuin opiskelemaan, niin heille on kyllä aina työpaikkoja avoin. Kenelle tämä kirja on suunnattu? Kohderyhmä? Kohderyhmä on työssä käyvät, yrittäjät ja kaikki semmoset, ketkä haluaa niin kuin menestyä elämässä, ketkä haluaa ohjeita siihen, että he voivat voida paremmin elämässään, voivat menestyä entistä enemmän ja ketkä haluaa saavuttaa uusia asioita, niin se on ehdottomasti heille kaikille. Ennakkopainos on myyty loppuun, uusi painos on
tulossa, ja jos oikein ymmärsin netin kautta tätä kirjaa, saa, onko tulossa kirjakauppaan myös? Kyllä, ainakin tähän paikalliseen kirjakaupan kanssa on jo sovittu, että viiän siihen kanssa. Heiltä on tullut jo tilaus, ne viiän kirjoja siihen myyntiin, niin ketkä ei netin kautta haluakaan, että osaa tilata, niin sitten pystyy ainakin tästä paikallisesti käydä myös siitä ostamassa. Onko uutta kirjaa jo niin sanotusti pukkaamassa? Kyllä, kyllä siellä on oikeasti on useammankin kirjan ideoita on jo mielessä, että on tehnyt, myyntihän on erittäin tärkeää, niin kuin joka ikisen ihmisen elämässä, olkoon myyjä tai ei, niin toisaalta on siihen kirjan rungon jo tehnyt, ja lisäksi on miettinyt jo uutta vähän niin kuin motivaatioa kautta tämmöistä time management-kirjaa, ja välillä on käynyt mielessä myös, miten kirjoitat kirja. Ja tietenkin elämähän on valintoja täynnä, niin nyt saatetaan tämä entistä maailmaa ja siinä omissa ajatuksissa nyt vähän hautuu sitten, että mikä kirja tulee sitten seuraavana esiin, niin lähdetään sitä sitten työstämään ja tarkoitus on kirjoja tehdä useamminkin. Ehkä tulevaisuudessa olisi tavoitteena toivon mukaan 4 kirjaa vuodessa. Katsotaan, ei ehkä tänä vuonna, ei vielä siihen päästä, mutta toivon, että saisin nämä omat systeemit siihen kuntoon, että pystyisi ehkä jopa ensi vuonna sen tekemään. Kun sanoit tuossa myynti vielä, siihen tartun kiinni, niin tosiaan eläminen varmaan on niin sinänsä myyntiä asioihin, ideoihin ja mielipiteiden myymistä, ihan vaikka perhepiirissä. Joo, ehdottomasti toi on tosi hyvä homma, että nuorempana poikana mä olin ihan tosi ujo ja jos piti miettiäkin, että minun pitäisi myyä jotain, niin oli, että ei missään nimessä. Mutta nyt kun olen tutustunut näihin myyntitekniikoihin ja varsinkin niin kuin Kondolla on niitä harjoitellut ihan käytäntöön viemässä, on tehnyt tosi isoja kauppoja siellä. Ja se on huomannut, että tosissaan kun just sanoit, että myyntiä tehdään perheen kesken, vaikka ihan siitä, mihinkä elokuvaan mennään tai minnekä mennään syömään niin, tai lomalle. Niin se on myyntiä, kun sä tuot sitä omaa ideaa esille ja että saisit muut menemään siihen haluamaan suuntaan. Ja samaten työelämässä, kun sulla tulee ideoita, niin aina pitää ne ideat myyä sitten, että päästään eteenpäin. Niin tosiaan vielä kirjan kannessa on, että ala elää nyt, eli meidän on niin kuin hyvä elää tässä hetkessä. Joo, ehdottomasti kaikkien pitäisi niin kuin keskittyä niin kuin tähän hetkeen ja siihen, mitä meillä on. Monta kertaa varsinkin täällä Suomessa saatetaan keskittyä siihen, että mitä on joskus ennen tapahtunut tai miten on ennen ollut. Niin siitä pitäisi pyrkiä vähän niin kuin tähän hetkeen, että tässä hetkessä on kaikki hyvin, mulla on ruokaa, mulla on asunto, kaikki pään päällä, kaikki on hyvin. Ja sitten taas miettiä, mitä tässä tulevaisuudesta haluaa, että voi taas siihen suuntaan mennä. Mutta eniten ainakin itse huomannut, onko keskittyy niin kuin tässä hetkessä olemiseen, niin silloin yleensä kaikkein parhain olokin siinä, että ei ole huolia ja murheita silloin, kun ollaan tässä hetkessä ja tässä ajassa.